Moi! Tämä on ajanhallinnan videosarjan viides osa ja tällä kertaa myöskin viimeinen osa. Tämä on myös 100. mun 5 minuutin video itsensä kehittämiseen. Aika siistiä. No, tässä osassa mä puhun ajanhallinnan kolmiosta. Eli edellisessä osassa puhuttiin siitä, mikä on tärkeintä ajanhallinnassa ja se on selkeys. Ja nyt ajanhallinnan kolmio on semmoinen konsepti, millä mä oon ohjannut aikaa omaa aikaani vuosien ajan ja myöskin käyttänyt valmennuksissa siinä apuna, että miten ihmiset saisi paremman ajanhallinnan. Ja ajanhallinnan kolmiossa on siis 3 osaa ja käydään läpi. Täällä on ihan ensimmäisenä se, että meillä on ajanhallinta mielessä ja kalenterissa. Tästä puhuttiin yhdellä aiemmalla videolla, että kuinka tärkeää on se, että jos me halutaan asioiden oikeasti tapahtuvan, niin ne tarvitsee olla siinä mielen kalenterissa. Ei riitä se, että ne on jossain fyysisessä tai digitaalisessa kalenterissa, vaan ne pitää olla myöskin siellä mielen kalenterissa. Eli yksi osa tätä ajanhallinnan harjoittelua on se, että opetellaan hallitsemaan sitä fyysistä kalenteria tai digitaalista kalenteria, mutta myöskin sitä mielen kalenteria ja siellä se, että miten me osataan asettaa asioita sinne mielen kalenteriin ja omalle aikajanalle. Sillä tavalla, että ne asiat ihan oikeasti tapahtuu. Toinen osa ajanhallintaa on kenties ehkä se tärkein asia, ja se on energia. Miksi tämä on tärkeä juttu? Jos ei sulla ole energiaa, jos et sä jaksa, niin silloin yleensä ei ole sitä selkeyttä. Toisekseen tekeminen ei ole kovinkaan tehokasta ja saattaa olla vähän semmoinen väsynyt meininki. Se ei ole kaikista parasta ajanhallinta. Sen takia itse asiassa monille se ykkösasia, mistä kannattaa lähteä hallitsemaan omaa aikaa, ei olekaan tämä, vaan tämä energia. Ja tähän liittyen mulla on kysymys sulle. Jos sä kysyt itseltäsi nytten, että jaksat sä tällä hetkellä riittävän hyvin niin, että sä pystyisit hallitsemaan sun aikaa hyvin, niin jos se vastaus on kyllä, hyvä, silloin sä voit lähteä harjoittelemaan enemmän tätä, mutta jos se vastaus on se, että ei, mä oon tällä hetkellä vähän väsynyt, niin saat tähän. Esimerkiksi nuku ensi yönä vähän pidempää, jolloin sä ajattelet selkeämmin ja silloin sä myöskin pystyt hallitsemaan omaa aikaa paremmin ja sä myöskin pystyt tekemään fiksumpia päätöksiä sun omaa ajanhallinnan eteen. Sillä tää on tosi tärkeä tää energia ja varmistaa aina se. Aina jos musta tuntuu, että mä en ole kovin tehokas tai mä en saa asioita aikaa, niin mä tarkastan itselleni tästä ajanhallinnan kolmiosta tätä energiaa, että onko mulla riittävästi energiaa nyt tekemistä. Jos se ei, niin se on se, mihin pitää laittaa ekaksi fokus, huolehtia, että jaksaa paremmin, on energiaa, ja sen jälkeen mä rupean vasta katsoa tätä. Sitten 3. juttu ajanhallinnan kolmiossa on tämä, tavat. Ja minkä takia tämä on tärkeää? Sen takia, että meillä on tapoja, jotka vie ihan hirveästi aikaa, jolloin ne on semmoisia aikasyöppöjä ja myöskin saattaa tehdä tekemistä ei-tehokasta ja me eksytään tapojen myötä myöskin sivuraiteille. Esimerkiksi monille puhelin voi olla tehokas väline niin kuin saada asioita aikaa, mutta se on myöskin yksi semmoinen, että me käytetään sitä tapana, joka vie meille täysin sivuraiteille ja kuluttaa ihan hirveästi meiltä aikaa elämässä. Tavat myöskin oikein käytettynä voi olla jotain, mikä auttaa sua toteuttamaan sun haluamiesi asioita tehokkaammin ja nopeammin ja helpommin ja yksinkertaistaa sun arkea todella paljon. Ja esimerkkinä niin kuin semmoinen, että mä aikoinaan opettelin tavan, että aina kun mä tuun kotiin, niin mä laitan avaimet naulaan ja niin kuin ne on siinä samassa naulassa aina kun mä niin kuin lähden johonkin. Sitä ennen mulla meni aina oma aikansa, kun mä etsin lähtiessä, että missä ne avaimet on. Tämä yksinkertainen tapa on auttanut mua säästää ihan hirveästi aikaa. On myöskin monia muita tapoja, mitä mä oon harjoitellut matkan aikana, jotka on niin kuin tullut tämmöiseksi tärkeäksi ajanhallinnan tekijäksi tai ajan säästämisen tekijäksi. Nyt miten tämä ajanhallinnan kolmio toimii, niin sillä yksinkertaisuudella, että sä mietit, että miten mä voisin tehostaa omaa ajankäyttöäni, niin katso, että olisiko se jollakin tavalla täällä, että tarvitsee enemmän satsata tähän mieleen tai mielen kalenteriin tai siihen fyysiseen kalenterin hallinnoimiseen. Tai niin kuin täällä on myöskin se selkeys, vai onko se siihen oma energiaa jaksamiseen vai siihen, että lähtee kehittämään omia tapoja. Ja mä lähtisin yhtä näistä kerrallaan kehittämään, ja tätä voi pyörittää ja pyörittää ja pyörittää, mutta aina yhtä asiaa kerrallaan kehittäen me saadaan kehitettyä sitä omaa ajanhallintaa jatkuvasti paremmaksi. Nämä on muuten mun ajatuksia tuolta ajanhallinnan voima-verkkokurssilta ja valmennuksesta. Jos sä haluat jossakin vaiheessa opiskella näitä enemmän, niin tervetuloa mukaan sekä valmennukseen että verkkokurssille. Nyt mua kiinnostaisi tietää, että mikä oli parasta tässä ajanhallinnan videosarjassa. Jos et ole vielä katsonut näitä aiempia osia, niin sä löydät ne mun somesta ja mun YouTubesta.
Ja tota, jos sä oot jo kattonut nää, kerro, mikä oli tässä videosarjassa sulle tärkeintä ja mitä sä aiot viedä käytäntöön sun omassa ajanhallinnassa nyt tämän videosarjan jälkeen. Odota innolla sun kommenttia. Nähdään taas huomenna seuraavalla videolla. Kaikkea parasta sun päivää ja moikka!